No niin, nyt käsipelillä tässä kuvataan energiajuoman tilanne. Tässä on nokko. Katsotaanpa, mitä siellä lukee. Vimon del Sol. Aurinkoinen limonaadi tai ehkä kenties jopa sitruuna. Tosiaan kameratelinehän on jo pakattu tästä seuraavaksi kentällä sitten. Mutta ne näyttävät tosi tukossa. Mä tyhjensin kellaria ja se on aika pölyistä kamaa. Mutta semmonen sitruunahko, joo. Aika raikas ja piristävä. Sopiva. Joo, ihan hyvä. Tämmönen sitruunainen, raikas. 4/5.